Varsomispalveluksen jälkeen oli edessä karu paluu arkeen. Muutaman vapaapäivän jälkeen pääsin töihin. Minut määrättiin Kimingin kunnantalon rakennustyömaalle. Autottomana pääsin Jussi Kuivalan Fort Taunuksen kyydissä työmaalle. Auton lämmityslaite ei toiminut komennuksen alussa. Mutta matka taittui raittiisti ja tuulilasit pysyvät sulana kylmäpuhaluksellakin. Rakennustyömailla kirvesmiehet ja raudotteet tekivät työnsä Vasta sen jälkeen pääsimme asentamaan sähköputket ja rasiat seiniin ja laamiin. Betonivalajat hengittivät niskamme pakkasen puuduttuessa sormeita. Mestari mesosi meille. Ettekö te ole vielä saaneet tehty asennuksia? Betonivalut pitää saada valmiiksi. Kaikki ajallaan. Muistaakseni parakit oli jossakin täällä näin, tässä parkkipaikkojen kanssa. silloin rakennusaikana. Temmer työt rautoituksen välistä kädet verillä. Haavoja ei huomannut vasta kun tauolla käsiä pestesi. Niitä kirveli vietävästi. Ruoka- ja kahvitauolla osa työporukasta pelasi rahasta venttien. Eräänä maalarilla oli paha peliriippuvuus. Pari kaveria pelasi kimpassa ja he kynivät maalarin palkkaraan. Yllätyin kuinka suuria herroja muurarit olivat. Ennen muurarin tuloa vastaava mestari tutki paniikissa työkohteet. Ovatko ne kunnossa? Toki niitä leppoisimpiakin päiviä oli. Vaikka teimme töitä urakalla. Muuten, mikä tämän rakennuksen tulevaisuus on? Puretaanko se vai saako se jatkoa elinkaarelleen?